Minun nimeni on Phil, olen 27-vuotias ja kotoisin Brasiliasta. Jos kuulisit minut tänään, saattaisit ajatella, tämä kaveri puhuu sujuvaa suomea. Mutta 5 kuukautta sitten en pystynyt käymään ainuttakaan keskustelua, en edes yksinkertaista, mitä kuuluu. Tullut ulos ilman hermostuneisuutta. Takeltelin, epäröin, toistin sanat mielessäni satoja kertoja. Olin turhautunut, vihainen ja rehellisesti sanottuna myös häpeissäni. Tiesin nimittäin, Suomi oli avain unelmaelämääni. Mutta juuri tuo avain puuttui. Se, mitä nyt kuulet, on minun tarinani ja samalla myös sinun. Koska tiedän, miltä tuntuu olla jumissa. Opiskelee tuntikausia sanoja, maksaa kalliista kursseista, lupaa itselleen aina uudestaan, että tällä kertaa onnistuu ja silti kaikki pysyy samana. Se tunne, en tule koskaan puhumaan sujuvasti. Jos tunnet tuon tunteen, pysy mukana loppuun asti. Lupaan sinulle, tarinani jälkeen et vain ymmärrä, miten opin suomea 5 kuukaudessa, vaan myös sen, miten sinäkin voit onnistua. Matkani ei alkanut motivaatiosta. Se alkoi kivuliaasta hetkestä, joka muutti elämäni. Niin kauan kuin muistan, halusin työskennellä kansainvälisessä yrityksessä ja aloittaa urani ohjelmistokehittäjänä. Olin hyvä alallani, olin investoinut vuosia ja olin ylpeä projekteistani. Sitten tuli vihdoin sähköposti. Onnittelut Phil, olet kutsuttu työhaastatteluun. En voinut uskoa sitä, kuvittelin jo kaiken. Modernin työpaikan, hyvän palkan, kansainvälisen tiimin. Mutta haastattelupäivänä kaikki muuttui. Zoom-puhelu. 3 kasvoa. 3 suomenkielistä natiivipuhujaa. He hymyilivät ystävällisesti ja kysyivät. Phil, kerro meille kokemuksestasi. En kuitenkaan pystynyt vastaamaan. Tiesin kaiken, minulla oli kokemusta, mutta ulos tuli vain. Minä olen ohjelmisto, projektit, hyvä. Hiljaisuus. Sekunnit tuntuivat tunneilta. Vielä 1 kysymys, vielä 1 yritys. Ei mitään. Sitten kohtelias hymy. Kiitos ajastasi. Tiesin heti, en ollut epäonnistunut työssäni. Olin epäonnistunut, koska en osannut puhua suomea. Haastattelun jälkeen istuin vain paikallani. Käteni tärisivät, vatsani kramppasi. Tunsin itseni arvottomaksi. Silloin ymmärsin, Suomi on avain, ja minulla ei ollut sitä avainta. Sinä yönä en saanut unta. Pyöritin keskustelua mielessäni yhä uudestaan. Jokainen takelteleva sana, jokainen tauko, jokainen haastattelijan hymy poltti sisälläni. Olin vihainen, itseeni, hukattuun aikaan. Niihin vuosiin, jolloin uskottelin itselleni, Suomi ei ole tärkeää. Mutta nyt totuus oli selvä. Ilman Suomea olin näkymätön. Samana yönä päätin, ei enää tekosyitä, ei enää lykkäyksiä. Opettelisin suomea. En joskus. En hitaasti ja puolittain, vaan nopeasti, intensiivisesti ja tinkimättä. Mutta en saanut tehdä samoja virheitä kuin ennen.
Olin käynyt kursseilla, opetellut sanalistoja, päntänyt kielioppia. Ja silti epäonnistuin, joten kysyin itseltäni, ehkä ongelma ei ole minussa. Ehkä ongelma on järjestelmässä. Siitä alkoi uusi alkuni. Ensimmäiset 15 päivää olivat ratkaisevat. Jos olisin luovuttanut silloin, kaikki olisi ollut ohi. Suurin osa tekee alussa saman virheen. He uskovat, että täytyy oppia enemmän sanoja voidakseen puhua. Minäkin ajattelin niin. Olin varma. Kun opin 1000 sanaa, puhun sujuvasti. Mutta totuus oli, tunsin jo satoja. En vain osannut käyttää niitä, joten tein jotain täysin erilaista. Kirjoitin selviytymislistani. 50 lausetta, joita todella tarvitsin arjessa. Ei turhia sanoja, ei kielioppiharjoituksia, vain perusasioita kuten voitko toistaa tai haluaisin kahvin. Joka aamu luin listan ääneen. En kerran, en kahdesti, vaan 10 kertaa. Aluksi kieleni kompuroi, kaikki kuulosti vaikealta. Mutta 5 päivän jälkeen lauseet alkoivat virrata automaattisesti. Sitten aloin puhua itselleni. Kuulostaa oudolta, mutta se oli salainen luokkahuoneeni. Kukaan ei kuunnellut, kukaan ei nauranut. Suihkussa sanoin, minä peseydyn, vesi on lämmintä. Aamiaisella mutisin, minä teen munia, minä pidän munista. Ne on helppo valmistaa. Ja yhtäkkiä huomasin. Pääni alkoi ajatella suomeksi. Se oli ensimmäinen todellinen läpimurto arjessa. Sitten tuli todellinen jäljittely. Joka päivä otin 5 lausetta elokuvista tai sarjoista. En vain lukenut niitä, kopioin ne tarkasti. Nopeus, tunne, painotus. Kuin olisin itse näyttelijä. Aluksi se tuntui oudon näyttelemiseltä. Mutta muutaman päivän jälkeen kuulin itseni puhuvan eri tavalla. Se oli kuin ääneni olisi saanut uuden asun, luonnollisemman ja sujuvamman. 15 päivän jälkeen olin kaukana täydellisestä, mutta ratkaiseva ero oli, minun ei tarvinnut enää kääntää joka sanaa. Lyhyet lauseet tulivat itsestään. Ensimmäistä kertaa tunsin. Se toimii. Mutta jos halusin oikeasti keskustella, minun täytyi mennä pidemmälle. Aivoni olivat vielä liian hitaat. Tunsin sanoja, mutta en saanut niitä tarpeeksi nopeasti yhteen. Kun Suomen puhuja alkoi puhua, olin hukassa. Niinpä kehittelin kysymys-vastausmenetelmän. Joka päivä kysyin itseltäni yksinkertaisia kysymyksiä ja pakotin itseni vastaamaan heti. Ei käännöstä, ei pitkää miettimistä, vain spontaani reaktio lause lauseelta. Esimerkiksi kysymys: mitä teit tänään? Vastaus 1. Minä työskentelin. Vastaus 2. Minä työskentelin projektini parissa. Vastaus 3. Minä työskentelin 3 tuntia ja join sitten kahvia. Joka kerta vastaus piteni, luonnollistui. Muutaman viikon jälkeen huomasin, pääni reagoi reaaliajassa. Se oli valtava askel, aloin oikeasti ajatella sen sijaan, että käänsin. Mutta ääntämiseni oli yhä ongelma, joten keksin kaikumistempun. Kuuntelin podcastia tai elokuvaa,
Pysäytin jokaisen lauseen jälkeen ja toistin heti täsmälleen samalla rytmillä ja tunteella. Aluksi se kuulosti huonolta kopiolta, mutta viikon jälkeen ääneni muuttui. Kuulin itseni eri tavalla, luonnollisempana, sujuvampana, varmempiäänisenä. Tunsin. Aloin oikeasti kuulostaa puhujalta. Seuraava askel oli sanavaraston laajentaminen tarinoiden kautta. Ei enää tylsiä listoja. Sen sijaan 5 uutta sanaa päivässä, aina pieneen tarinaan upotettuna. Luin tarinan 10 kertaa ääneen, kunnes se tarttui. Esimerkiksi sanat, kutsu, juhla, yllätys, ilo, lahja. Tarina. Sain kutsun juhliin. Siellä odotti suuri yllätys. Kaikki juhlivat syntymäpäivääni ja iloitsin lahjasta. Päivittäin sama rutiini. 30 minuuttia kysymysvastausta, 30 minuuttia kaikua, 5 uutta sanaa tarinoissa. Se oli rankkaa. Mutta kuukauden jälkeen pystyin vihdoin keskustelemaan ilman tyhjyyteen tuijottamista, ja silti jotain puuttui. Jos halusin kuulostaa todella luonnolliselta, tarvitsin tuntumaa kielen rakenteeseen. En kielioppisääntöjä, vaan aitoja lauseita, kuten Suomen puhujat niitä käyttävät. Olin aiemmin käyttänyt tunteja sääntöihin. Perfekti, imperfekti, konditionaali, mutta keskusteluissa siitä ei ollut mitään hyötyä. Joten tein sen toisin. Kuuntelin lauseita ja kysyin, miksi juuri näin? Esimerkiksi suomalainen sanoi, olen opiskellut suomea 5 kuukautta. Koulussa olisin oppinut, minä olen 5 kuukautta suomen opiskelussa. Yhtäkkiä ymmärsin, oikea suomi kuulosti erilaiselta, luonnollisemmalta. Aloin kirjoittaa ylös malleja ja ottaa niitä käyttöön arjessa. Iltaisin kirjoitin päiväkirjaani. Aluksi yksinkertaisia lauseita. Menin töihin, olin väsynyt. Söin pizzaa. Sitten luin blogeja, artikkeleita, kirjoja ja omaksuin lauserakenteita. Muutaman viikon kuluttua merkintäni kuulostivat erilaisilta. Pidemmiltä lauseilta, sujuvammalta rytmiltä. Huomaamatta aloin kirjoittaa kuin suomalainen. Sitten löysin salaisen treenikeinoni, shadowing. Kuulokkeet päähän, video käyntiin ja puhuminen samanaikaisesti. Ei jälkeenpäin, vaan täsmälleen samaan aikaan. Se oli raivostuttavan vaikeaa kuin kielellinen kuntotreeni. 20 minuutin jälkeen olin uupunut. Mutta suuni nopeutui, korvani terävöityi, rytmini muuttui luonnollisemmaksi. Muutaman viikon kuluttua ystävä sanoi, Phil, suomesi kuulostaa yhtäkkiä aidolta. Se oli ratkaiseva hetki, mutta kaikesta edistyksestä huolimatta suurin este jäi. Pelko oikeista keskusteluista. Kotona kaikki sujui, mutta ihmisen edessä ääneni värisi. Pääni tyhjeni. Totuus on, suurin este suomen oppimisessa ei ole kielioppi, se on pelko. Niinpä päätin. Kohtaisin pelkoni suoraan, valmistautumalla ja hyppäämällä kylmään veteen. Kirjoitin ylös 10 peruskysymystä, jotka lähes aina tulevat vastaan. Miten päiväsi meni?
Mitä teet työksesi? Mitä tykkäät syödä? Harjoittelin niitä päivittäin, kunnes ne tulivat automaattisesti turvaverkkona keskusteluissa. Sitten liityin online-yhteisöön, jossa ihmiset harjoittelivat suomea. Sydämeni jyskytti, käteni hikosivat. Ajattelin, jos takeltelen nyt, kaikki nauravat. Mutta silti puhuin. Ensimmäiset lauseet olivat katkonaisia, täynnä virheitä. Mutta tiedätkö mitä tapahtui? Kukaan ei nauranut. Päinvastoin. Ihmiset nyökkäilivät, kysyivät lisää, auttoivat minua. Ymmärsin. Virheet eivät ole todiste tyhmyydestä. Virheet ovat todiste rohkeudesta. Muutaman viikon kuluttua keskusteluista tuli päiväni kohokohta. Löysin ystäviä Intiasta, Meksikosta, Puolasta. Kaikki kamppailimme Suomen kanssa, ja juuri se yhdisti meitä. Jokainen keskustelu oli pieni harjoitus, pieni voitto. Ja jokaisella kerralla itseluottamukseni kasvoi. En ollut enää se Phil, joka epäonnistui Zoom-haastattelussa. Olin joku, joka uskalsi puhua suomea. 5 kuukautta päätökseni jälkeen tuli totuuden hetki. Hain uudelleen samaan yritykseen. Taas Zoom-puhelu. Taas 3 kasvoa. Mutta tällä kertaa en tuntenut paniikkia. Ensimmäinen kysymys tuli. Phil, kerro kokemuksestasi ohjelmistokehittäjänä. Tällä kertaa hymyilin. Totta kai, sanoin, ja sanat virtasivat. Selkeästi, jäsennellysti, itsevarmasti. Olin valmis. He kysyivät lisää projekteistani, haasteista, visiostani kehittäjänä. Ja joka kerta minulla oli vastaus. Ei täydellinen, mutta sujuva. Aito. Vakuuttava, näin heidän nyökkäävän, tekevän muistiinpanoja. Kun keskustelu päättyi, tiesin, olin onnistunut. Muutaman päivän kuluttua puhelimeni värisi. Sähköposti. Onnittelut Phil, tervetuloa tiimiin. Luin lauseen 5 kertaa. Sitten kyyneleet tulivat. Unelmatyö. 5 000 euron aloituspalkka. Mahdollisuus työskennellä kansainvälisessä tiimissä, kaikki siksi, että olin 5 kuukautta aiemmin tehnyt selkeän päätöksen. Soitin vanhemmilleni ja kerroin. Äitini alkoi heti itkeä. Isäni, yleensä niin vähäsanainen, sanoi vain, tiesimme aina, että onnistut. Ja silloin ymmärsin. En ollut vain oppinut suomea. Olin muuttanut elämäni. Jälkikäteen huomasin. Onnistumiseni ei perustunut salaiseen menetelmään. Se perustui 7 yksinkertaiseen periaatteeseen, jotka muuttivat kaiken. Ne eivät ole mitään Phil-salaisuuksia. Jokainen voi soveltaa niitä, myös sinä. Ensimmäinen. Asenne on kaikki. Niin kauan kuin ajattelin, olen huono Suomessa, pysyin paikallani. Vasta kun aloin ajatella, minusta tulee joka päivä parempi, kaikki alkoi todella muuttua. Toinen. Suomi kaikkialla. Vaihdoin puhelimeni suomeksi. Kuuntelin musiikkia, podcasteja, katsoin elokuvia. Joka päivä vähän lisää. Pian suomi tuntui yhtä luonnolliselta kuin ilma, jota hengitin. 3. Puhuminen ilman pelkoa.
Ennen häpesin virheitäni, nyt tiedän. Virheet ovat harjoittelua. Kukaan ei naura sinulle. Päinvastoin, ihmiset kunnioittavat rohkeutta puhua uutta kieltä. 4. Kaiku ja shadowing. Kopioin äidinkielisiä puhujia lause lauseelta. Heidän äänensä tuli minun äänekseni. Näin opin puhumaan paitsi sanat, myös suomen rytmin ja soinnin. 5. Sanat tarinoissa. Sanalistat unohtuvat heti, mutta pienet tarinat, joissa oli 5 uutta sanaa päivässä, jäivät mieleen. Koska aivot tallentavat kuvia ja yhteyksiä, eivät irrallisia numeroita. 6. Kielioppi ohessa. Ei enää tuntikausien kirjoja. Tarkkailin malleja aidoissa lauseissa. Olen opiskellut 5 kuukautta. Kuulosti paljon luonnollisemmalta kuin monimutkaiset koulurakenteet. Näin puheeni alkoi kuulostaa paljon aidommalta. 7. Johdonmukaisuus voittaa täydellisyyden. Ei 2 tuntia kerralla, vaan vähän joka päivä, vaikka vain 10 minuuttia riitti. Tärkeintä oli, että en koskaan katkaissut ketjua. Jatkuvuus oli avain todelliseen edistykseen. Nämä ovat minun 7 periaatettani. Mutta älä unohda yhtä asiaa. Kyse ei ole täydellisestä suunnitelmasta. Kyse on siitä, että pysyy mukana juuri niinä päivinä, kun ei huvittaisi. Totuus on, kurinalaisuus sattuu vain hetken. Katumus kestää ikuisesti. En kadu, että aloitin. Kadun vain, että odotin niin kauan. Ja nyt sanon sinulle yhden asian. Jos minä onnistuin, onnistut sinäkin. En ollut erityisen lahjakas. En ollut rikas. En ole koskaan asunut Suomessa. Kaikki mitä minulla oli selkeä tavoite ja päätös aloittaa. Ehkä tunnet nyt samoin kuin minä silloin, jumissa, turhautunut, epävarma, mutta juuri siitä alkaa todellinen muutos. 1 askeleella, 1 lauseella, rohkeudella, ei tekosyillä. Kyse ei ole siitä, että puhuisit täydellistä suomea huomenna. Kyse on siitä, että aloitat tänään. Pienin askelin, virheillä, rohkeudella. Tuleva minäsi kiittää sinua jokaisesta yrityksestä, kuvittele miltä elämä